Tervetuloa seuraamaan historiaseminaarisarjaa Suomen Pankin pääjohtajista. Tänään aiheena on Suomen Pankin pitkäaikainen pääjohtaja Mauno Koivisto. Tilaisuus on katsottavissa suorana verkkolähetyksenä Rahamuseon verkkosivuilla ja jälkikäteen se on nähtävissä myös videotallenteena. Keskustelua vetää tänään Suomen Pankin pääjohtaja Erkki Liikanen. Keskustelemassa on itsekin Suomen Pankin pääjohtajana toiminut Sirkka Hämäläinen, joka toimii tällä hetkellä Euroopan pankkivalvontaneuvoston jäsenenä. Toisena keskustelijana on Suomen Pankin johtokunnan jäsen Juha Tarkka. Oho. Suomen Pankin johtokunnan neuvonantaja, ei anneta ylennystä vielä. Juha Tarkka, joka on kirjoittanut myös Suomen Pankin historian. Lämpimästi tervetuloa Rahamuseoon. Tässä on vähän niin kuin perääkin sikäli, että meillä on sellainen käytäntö nykyisin, kun meillä on vain 3 johtokunnan jäsentä. Me tarvitaan 3 päätösvaltaa, niin pankkivaltuusto on nimittänyt senioriteetin perusteella seuraaviksi VS-jäseniksi järjestyksessä Antti Suvanto, Juha Tarkka. Että hän on ollut monta kertaa tänä vuonna. Reservissä siis. Ennen kuin me menemme seuraavaan kuvaan, niin pitää muistaa, että kuinka kauan Koivisto oli pääjohtajana. Juha Tarkka on tehnyt tämmöisen Excel-taulukon tuossa historiaprojektin yhteydessä, ja hän oli pääjohtajan virassa virallisesti 14 vuotta 1 kuukauden, mutta nettona 8 vuotta 10 kuukautta. Että oli 6 niin paljon pois tehtävästä. 8 vuotta 10 kuukautta pääjohtajana oli myös Rolf Kullberg. Ja myös nettona Sakari Tuomiojan 8 vuotta 11 kuukautta. Että se on tämmöinen standardi. Mutta mennäänpä seuraavaan kuvaan, koska meillä on tänään Sibeliuksen vuosipäivä ja aamulla rupesi askarruttamaan, että meillä täytyy jostain löytää linkki Sibeliukselle ja Koivistolle. Helsingin Sanomissa oli tänään aivan loistavaa Vesa Sirenin juttu, jossa oli aitoja lainauksia Sibeliuksen kirjoista, Tavasjärnan hienosta Sibelius-sarjasta ja myös nyt uusista päiväkirjoista. Ja yksi lainaus on sitten Uusi-Suomi-lehdestä, joka tässä näkyy, liittyy karjalaisiin. Ja hän sanoi, että vilkkaat karjalaiset voivat muun Suomen yhteyteen jouduttuaan olla kuin maan suola, vaikuttaa virkistävästi ja elvyttävästi. Karjalaisten, hämäläisten ja pohjalaisten sekoituksesta voi syntyä vielä ehompi kansa, sanoi Sibelius. Mulla tuli mieleen, että Koivisto sanoi jotain samanlaista jostain, ja soittelin Antti Blofitillekin, että löytyykö se sieltä, mutta sitten mä lopulta sen löysin itse, ja se on hänen kirjassaan Koulussa ja sodassa. Kun tuli välirauha, niin muutamat evakot onnettomuudeksi lähetettiin Turkuun. Mutta siitä oli Turulle paljon iloa, koska siellä oli aina rettelöitä poliisin ja turkulaisten kanssa. Sitten tuli yksi turkulainen poliisi, viipurilainen poliisi, joka muutti kaikki. Kun nämä rupesivat siellä rettelöimään, että mitä siinä minulla rettelöitä, minä olen sinun ystäväinen. Hän sitten kävi sitä ideaa läpi, että karjalaiset voivat tuoda paljon hyvää, kun ne sekoittuu muihin heimoihin Suomeen. Ja muuta linkkiä mä en löytänyt. Onko teillä joku parempi? Mutta siis kunnianosoitus Sibeliukselle tänään. Mutta mennäänpä sitten meidän ohjelmaan ja otetaan aluksi videopätkä, niin päästään katsomaan vähän dokumenttia kauempaa. Tasavallan presidentin esittelyssä tänään aamupäivällä Suomen Pankin uudeksi pääjohtajaksi nimitetty Paasion hallituksen valtiovarainministeri Mauno Koivisto on syntynyt Turussa vuonna 1923. Hän on ollut valtioneuvoston jäsenenä Paasion hallituksessa pian 1,5 vuotta. Hallitukseen Koivisto siirtyi Helsingin Työväen Säästöpankin toimitusjohtajan paikalta. Filosofian tohtoriksi Koivisto väitteli 11 vuotta sitten Turussa aiheenaan Turun sataman sosiaaliset olot. Opiskelunsa hän suoritti ansiotyönsä ohella. Hän oli muun muassa kirvesmiehenä, satamatyömiehenä ja satamakonttorin hoitajana. Näiden toimiensa ohella Koivisto on ehtinyt olla muun muassa kansakoulun opettajana ja ammatinvalinnan ohjaajana. Suomen Pankin uusi 43-vuotias pääjohtaja on kuulunut sosiaalidemokraattiseen puolueeseen jo Turun ajoilta lähtien. Puoluemiehen ominaisuudessa Koivisto oli muun muassa Turun kaupungin valtuustossa. Valtiovarainministeri Mauno Koivisto, teitä on luonnehdittu realistiseksi ja lujatahtoiseksi ministeriksi.
Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? Kyllä minua on luonnehdittu kovin monella muullakin ilmaisulla. Mutta jos minä käyttäisin tilaisuutta sanoakseni, minkälaisen ministerin kanssa muiden ministerien on helppo toimia ja minkälaisen ministerin alaisuudessa virkakoneisto toimii parhaiten, niin ilmeisesti se parhaiten käy silloin, kun asianomainen henkilö tietää, mitä tahtoo, pyrkii olemaan mahdollisimman johdonmukainen käyttäytymisessänsä, jotta kanssatyöskentelijät voivat suurin piirtein tietää, mistä asianomaisen kulloinkin löytää. Pystyvät ennakoimaan kannanottoja ja toimimaan käytännössä sen mukaisesti. Kun te otitte vastaan aikoinaan noin 500 päivää sitten valtiovarainministerin tehtävät, minkälainen käsitys teillä oli tästä työstä? No kyllä minä suhtaudun siihen kovasti vakavasti. Alkuun minä aika lailla kavahdinkin sitä tehtävää. Ja kyllä se ensimmäiset 3/4 vuotta olivat erinomaisen vaikeita. Nyt myöhemmin se on mennyt paitsi huomiinsa, niin sitä mukaan kun valtion kassatilannekin on rauhoittunut ja asiat ovat menneet oikeisiin uomiinsa, niin tehtäväkin on tullut helpommaksi ja inhimillisemmäksi. Tuntuuko tällä hetkellä siltä, että on ehkä noin niin kuin hyvällä omalla tunnolla jättämässä tämän paikan? No ei minulla siinä suhteessa huonoa omaa tuntoa ole. Kyllä minä luulen, että perintö on sentään kohtalainen seuraajalle annettavaksi. Suomen Pankin pääjohtajanimityksen ympärillä käytiin paljon keskustelua devalvaatiosta. Katsotteko, että nämä kaksi kysymystä, pääjohtajanimitys ja devalvaatio, liittyvät läheisesti toisiinsa vai liittyvätkö ne toisiinsa lainkaan? Eivät ne kytkeydy. Se, että ne nyt olivat samalla kertaa esillä, johtui aika lailla sattumasta. Tässähän kävi nyt sillä tavalla ehkä puolin ja toisin nolosti, että puolin ja toisin odotettiin minun ankarasti vastustavan devalvaatiota. Jotkut äänestivät puolesta ilmeisesti sen takia, että minä olin vastaan, ja jotkut äänestivät sen takia minua vastaan, että luulivat minun kaikissa vaiheissa ja kynsin hampain tätä toimenpidettä vastustavan. Sikälihän tämä oli tietysti hyvä, että tämä johtokunnan puheenjohtajan ratkaisu tehtiin ennen kuin tämä valuuttakurssien muutos esillekään tuli. Katsotteko, että Suomen Pankin pääjohtajan paikka meillä on yhä enemmän politisoitumassa vai vieläkö se on rahapolitiikan johtajan virka? Sitä, mihin suuntaan se on menossa, sitä minä en osaa sanoa, mutta minä olettaisin, että vain semmoisessa tapauksessa, että on olemassa erittäin pysyvä hallituspohja, siis vaaleista riippumatta vaaleista toiseen, se tietysti helposti johtaisi semmoiseen tilanteeseen, että keskuspankkikin olisi suhteellisen lähellä kulloista politiikan tekijöitä, jotka siis pysyvästi olisivat suunnilleen samoja. Niissä oloissa, jotka meillä ovat vallinneet, jossa hallitukset ovat vaihtuneet suhteellisen nopeasti ja politiikan tekijät vaihtuneet, niissä oloissa ilmeisesti keskuspankin johto ei voi olla kovin lähellä harjoitettavaa käytännön politiikkaa tai puoluepolitiikkaa, koska pitäisi edellyttää, että tätä tehtävää ilman, että henkilökuntaa muutetaan, pitäisi voida jatkaa vaihtuvien hallitusten ja vaihtuvien hallituspohjien vallitessa. Pääuutisissa oli 5 minuuttia aikaa haastatteluun. Tällaista ei ole enää ollut vuosikausiin missään. Mutta miten näin nuoresta miehestä, Koivisto oli 44-vuotias, saat tulla
Suomen Pankin pääjohtaja Juha Tarkka. Mitä historiankirjat sanoo siitä? Niin tarkkaan ottaen hänet siis silloin kun hänet valittiin, hän oli vielä 43 ja hän sitten täytti myöhemmin saman syksyn ennen kuin astui virkaansa, niin 44 vuotta. No Koivistohan hän oli tullut tosiaan Paasion hallituksen valtiovarainministeri vuoden 1966 eduskuntavaalien jälkeen, jossa oli eduskuntaan tullut vasemmistoenemmistö. Ja talouden tilanne oli aika vaikea ja sitten keväällä 1967, kun se vaikeutui edelleen, niin Koiviston ja Variksen välillä oli käyty keskustella ja tilanteen ratkaisemisesta sit viime kädessä devalvaation keinoin. Ja Klaus Varis, joka oli ollut silloin 10 vuotta jo Suomen Pankin pääjohtaja, niin koki tilanteen omalta kannaltaan niin nöyryyttävänä ja vaikeana, että hän halusi erota tästä virasta ja jo toukokuussa lupasi ottaa vastaan kauppakorkeakoulun kanslerin tehtävät. Ja samoihin aikoihin Koivisto myöskin oli sitten jo lupautunut Elannon pääjohtajaksi, mutta kuitenkin kävi sitten niin, että syksyllä kun devalvaation aikoihin sitten Variksen eroaminen tuli ajankohtaisesti, presidentti Kekkonen oli pyytänyt Varista jatkamaan vuoden vaihteeseen. Ja devalvaation, kun sitten syyskuussa toteutettiin, niin pankkivaltuuston piti sitten valita uusi pääjohtaja Variksen tilalle. Ja tällöin ehdokkaina oli toisaalta Ahti Karjalainen, joka oli pitkään ollut Suomen Pankin johtokunnassa, ja toisaalta sitten Koivisto. Ja kolmantena ehdokkaana Tuure Junnila esitti asiantuntijapohjalta Reino Rossia. Mutta viimeisessä äänestyksessä sitten vastakkain olivat Karjalainen ja Koivisto ja sitten tosiaan vasemmistopuolueiden äänin, jolla oli enemmistö pankkivaltuustossa silloin, niin Koivisto valittiin. Mutta taustalla oli kyllä sitten presidentti Kekkosen tuki. Hän oli Suomen Kuvalehdessä nimimerkillä Liimatainen kannattanut Koiviston valintaa sanomalla, että kun on tarkoitus aloittaa tämä tulopolitiikka ja vakauttaa inflaatiota sitä varten, niin Koivistolla taustansa takia olisi paremmat edellytykset tämän rahapolitiikan ja tulopolitiikan kytkemiseen yhteen, ja se oli Kekkosen motiivi. Ja samalla perusteella hän muuten sitten 3 kuukautta Koiviston oltua virassaan, niin tuki sitä, että Koivistosta tuli myöskin pääministeri. Sirkka, milloin sinä tutustuit Mauno Koivistoon? No ensimmäisen kerran tapasin, kun hän tuli vuonna 1968. Hän oli sikäli erilainen pääjohtaja, että hän kiersi koko henkilökunnan niin kuin tervehtimässä, mutta varsinaisesti vasta sitten tämän toisen tulemisen yhteydessä, eli sen jälkeen kun hän pääministerinä oltuaan tuli takaisin vuonna 70, toukokuussa vuonna 70. Ja silloin se tapahtui kyllä Timo Hellelän kautta, joka oli Mauno Koiviston hyvä ystävä Turusta ja joka oli Suomen Pankin taloustieteellisen tutkimuslaitoksen keskeisiä hahmoja. Ja hänen välityksellään meitä oli joukko ekonomisteja, joita Koivisto tapasi ja kuunteli meidän näkemyksiä. Silloin hän vielä uskoi ennustajiinkin. Eikö sä puhunut ennustaja-eukoista kuitenkin? No, se tuli sitten myöhemmin, joka minua henkilökohtaisesti loukkasi suunnattomasti, koska oli suurin piirtein ainoita naispuolisia ennustajia siinä vaiheessa. En olisi voinut puhua vähän yleisemmin. Mutta tämä oli tosiaan semmoinen hyvin merkittävä ero aikaisempaan, että Variksen aikana se yhteys johtokuntaan pidettiin ylimmän johdon kautta, tai tutkimuslaitoksen ylimmän johdon kautta, mutta Koivisto kuunteli myös sitten alemmankin tason tutkijoita. Mä tutustuin Koivistoon 72 alussa, itse asiassa Tellerö Koiviston kautta. Tellerö Koivisto tuli eduskuntaan helmikuussa ja me tuli saman aikaan. Tutustuin ensin Telleroon. Se ei lähtenyt oikein putkeen heti alussa meidän kanssa käyminen, koska istumaan samaan kahvipöytään. Ja Tellero sitten sanoi, että sinä olet se 21-vuotias kansanedustaja. Kyllä, kuinka vanha sinä olet? Ja hän vastasi, että 42, et ole kuin vuoden äitiäni vanhempi. Ja tätä hän ei ole koskaan unohtanut. Kerran yksi valtion päämies oli presidentin vierailulla, me käteltiin, kun tultiin linnaan, niin hän pysäytti vielä mun kohdalla, että tämä oli se, joka kertoi, että oli vuoden äiti ja vanhempi. Mutta Tellero oli itse asiassa niin ehkä se sosiaalisempi ja aktiivisempi puolisosta, joka
järjesti tilaisuuksia heillä kotona, jossa tavattiin Mauno Koivistoa ja puhuttiin maailman menosta. Tämä oli sikäli poikkeuksellista, että käytiin Inkoossa Niin Tähtelässä keskustelemassa taloudellisesta Viikonlopussa, asiasta, joo. joka oli aika poikkeuksellista. Joka liittyy myös kyllä siihen, että Stellero Koivisto oli mukana paljon näissä kyllä, keskusteluissa. hän oli mukana kuuntelemassa, keskustelemassa. Ja tämä liittyy oikeastaan tähän Timo Helelään ja O-ryhmään, koska se on tämmöinen legendaarinen ryhmä, joka oli keskustelupiiri, johon Koivisto tuli tultuaan Helsinkiin Turusta. Olikohan se Timo Helellä se linkki, jonka kautta hän tuli Kyllä, siihen Timo myös? Hellellä varmasti oli se keskeinen linkki. Sehän oli tämmöinen ryhmä, joka keskusteli talousteorioista ja korvasi niin kuin tämmöisen taloudellisen korkeamman analyysin, joka Suomessa yliopistotasolla oli hyvin heikkoa. Mutta Koivisto tosiaan, hän ei ollut ekonomisti itse peruskoulutukseltaan, mutta hän tuli siihen mukaan. Kaikkien muiden nimi, joko etunimi tai sukunimi päättyi Ohon, mutta Lauri Karjalainen ja Korpelainen ja sitten Pentti Viita oli ainoita myös, jolla ei ollut etunimi eikä sukunimi Ohon. Ketä se nyt olikaan? Se oli siis Jauko Pauni oli keskeinen professori. Olli Niitamo ja Jussi Linnamo. Ja Erkki Laatto. Jaakko Lassila. Jaakko Lassila. Sitten näin viimeisessä luettelossa myöskin Reino Hjerppi on ollut nuorempana. Hän tuli vähän myöhemmin. Joo. Niillä oli yksi semmoinen sankariteko, kun Raimo Ilaskivi väitteli tohtoriksi, ne päättivät joukolla mennä kannustamaan väittelijää ja tekemään sille hankalia kysymyksiä. Se ei ollut ihan helppo tilaisuus. Riittävällä hylkääminen. Mutta ajathan on tietysti toiset. Jos mennään sitten tähän Koiviston pääjohtajatapaan, sä oot jo puhunut siitä, että hän oli niin kuin läheisempi. Et yleensä siis Suomen Pankin johtohan oli rakennettu niin, että oli johtokunta, sitten oli johtajat, sitten osastopäälliköt ja sitten tuli ekonomistit. Siis Koivisto oli enemmän läsnä. Mitä muuta hän muutti? Kyllähän se koko kulttuuri oli toisenlainen. Et Klaus Varis oli erittäin charmantti herrasmies, mutta ei hän juuri tervehtynyt ihmisiä käytävillä. Jos häntä ei tervehtynyt, niin tuli terveiset kyllä, mutta että tutkimuslaitoksen nuoret eivät tervehdi, mutta Koivisto kyllä tervehti ja hän oli mukana kaikissa henkilökunnan juhlissa. Hän järjesti erilaisia tilaisuuksia, joissa tavattiin toimistopäällikkötasosta ylöspäin ja niin poispäin, haarakonttoreiden johtajia. Ihan erilaista, semmoinen sosiaalinen kontakti oli toisenlainen ja se tietysti heijastui sitten kaikkeen muuhunkin, koko kulttuuriin talossa. Hän oli aina halukas kuulemaan erilaisia mielipiteitä. Kyllä. Ja usein piti omansa kyllä, mutta usein kuunteli, mikä oli tärkeää. Eikä aina ollut tyytyväinen niihin mielipiteisiin, mutta ei tosiaan oli valmis kuuntelemaan. Mutta Juha, mitkä oli pääpainopisteet hänen työssään, kun hän aloitti pääjohtajana? Hän oli ensin vain 3 kuukautta ja meni hallituksen pääministeriksi, mutta 70-luvun alussa, niin mihin hän keskittyi? No, voi sanoa, että Koiviston pääjohtajakaudellahan on tyypillistä, että se alkoi hyvin erilaisissa merkeissä, kun se päättyi. Että hän aloitti pääjohtajana niissä tunnelmissa, joilla häntä oli nimitettykin, eli siis hän toi rahapolitiikkaan sisään tämän Liinamaan neuvotteleman tulopoliittisen sopimuksen. Hänen sen ensimmäisen 3 kuukauden aikana päätehtävänään oli saada pankit mukaan tähän tulopoliittiseen kokonaisratkaisuun sillä tavalla, että indeksiehtojärjestelmä, joka oli Suomessa ollut rahoitusmarkkinoilla vallitseva, purettiin. Ja sen jälkeenkin hänellä oli ajatuksena, että rahapolitiikka voisi, kun tulopolitiikka huolehtii inflaatiosta, niin rahapolitiikka voisi sitten turvata nopean taloudellisen kasvun semmoisella kevyellä kasvua tukevalla rahapolitiikalla. Ja tätähän jatkettiin sitten muutamia vuosia ennen kuin inflaatio kiihtyi. Se 2 vuotta, jonka nämä Liinamaan sopimukset, tai runsaat 2 vuotta, jotka oli voimassa, niin nehän oli Suomessa sitten erittäin poikkeuksellisen nopean kasvun aikaa, että bruttokansantuote kasvoi 7% vuosivauhtia ja inflaatio oli 2% pinnassa, että se oli siihen astiseen taloudellisen käsityksen aivan poikkeuksellista, ja eikä ole kumma näin ollen, että ne Liinamaan sopimukset niin kuin kaiut tai ne muistot vielä pitkään sitten vaikutti suomalaisesta talouspolitiikkaan. Palataanpa siihen vielä. Käydään vielä hetki, pysähdytään tuon Koiviston pääministerikauteen. Hän oli tavattoman suosittu silloin, vaikka asiat oli ikäviä, niin ehkä pienen aavistuksen, mistä se johtui, voitte nähdä seuraavassa filmissä, kun hän oli jatkoajassa
Hannu Taalinen ja Leni Taariston vieraana. Nyt se näkyy tässä televisiossa. Niin, tästä pääministerin charmikkuudesta. Minä haluaisinkin kysyä... Nyt on Lenitäkin aivan retkussa. Joo, tämä uusi kampaus pukee erittäin hyvin. Nimittäin nyt on sillä lailla, että se on hyvin silmiinpistävä piirre vallanpitäjissä, tämmöinen charmikkuus. Sanotaan esimerkiksi, että John F. Kennedy, hän oli hyvin charmikas, Nikita Khrushcheviakin jotkut ovat pitäneet charmikkaana. Mutta kun minä olen liikkunut tuolla maitokaupassa ja muissa tällaisissa, missä niin rouvasihmiset kerääntyvät, niin siellä he kovasti ylistävät pääministeri Koiviston charmikkuutta. Oletteko tietoinen tästä? Joo, minä olen tuskaisen tietoinen. Silloin mä keväällä totesin, että kun minä arvostelin nuorisoa kovin ankarasti, niin minä menetin sen kannatuksen, mutta minä sain tilalle mummujen kannatuksen. Sillä mummotkin he tuntevat taas tämmöisiä äidillisiä tunteita, mutta nämä tunteet, jotka kohdistuvat teihin, ne on kyllä ihan nuorilta vetreiltä naisilta ja ihan ehtää tavaraa. No mites? Tarvitseeko mitään muuta selittää tätä? Pääministeri oli tällaisessa ohjelmassa. Miten te arvioitte? Hänhän tuli niin kuin ikään kuin presidenttiehdokkaaksi gallupeissa ja oikeastaan pääministerikauden jälkeen, ja Kekkonen oli virassa. Kyllähän tämä on varmaan tärkein, nämä otsakiharat ja tämä huumorintaju, mutta kyllä mä luulen, että siinä paljon oli myös sitä, että hän oli alun perin ollut työssä satamassa, hän säilytti turkulaisen murteensa, ja sitten yksi mikä, että hän oli realisti, hän oli pessimisti, aina tämä toteamus, että jos luulette, että nyt menee huonosti, niin odottakaa vaan. Kohta menee vielä huonommin. Niin. Että todella hänellä Helsingin Sanomien ennusteet, hän antoi kaikkein negatiivisimman ennusteen ja sitä puhuttiin pitkään. Kyllä varmaan molemmat tekijät on, että Amerikassa puhutaan käsitteestä American Dream, amerikkalainen unelma. Kyllä hän tämmöisen suomalaisen sosiaalisen nousun unelmatapaus on, että työmies opiskelee, nousee korkeisiin tehtäviin, hän täytti sen kaaren. Olisiko se auttanut, että hän ei tarvinnut koskaan vaaleissa ehdokkaana? Vaalithan kuluttaa. Presidentinvaaleissahan hän No sitten oli, mutta siihen meni vähän aikaa. Ja hän ei ollut siis valittu kansanedustaja koskaan. Turun kaupunginvaltuustossa kyllä. Kyllä vähän aikaa oli siellä, vuoden verran. No siellä johtokunnassa oli monenlaisia hahmoja. Siellä oli tämmöisiä henkilöitä kuin Ahti Karjalainen, Aarre Simonen, Jaakko Lassila, Päiviö Hetemäki, Ele Alenius. Tämä oli yhtä aikaa johtokunta. Alenius taisi tulla myöhemmin. 75. Alenius tuli sitten sen jälkeen, kun Simonen lähti. Sen kauden. Miten sinä nyt arvioisit näistä? Kuka näistä oli läheisin Koivistolle? Mahtoiko olla kukaan? Kyllä minulla on sellainen käsitys, että hän oli aika itsenäinen ja yksinäinen ja teki päätökset aika pitkälle itsekseen. Että kyllä mä luulen, että monet johtokunnan jäsenet toimi joko ulospäin tai jos sisällä, niin ei välttämättä aina tukenut pääjohtajaa. Kerran muistan kysyneitä asiaa tuolta Koivistolta ja kysyin, että miten tämä Päiviö Hetemäki, eikö se ollut helpotus, kun hän tuli sinne? Joo, kyllä se muuttui, mutta se oli sellainen kummainen tapa. Hän halusi pitää johtokunnan kokouksia. Aikaisemmin johtokunta päätti niin, että pääjohtaja otti kannan ja kerättiin sitten nimet niin, että enemmistö saatiin kasaan. Täällä Heikki T. Hämäläinen, joka on kerännyt paljon näitä nimiä päätöksiin, sai aikaan. Jaakko Lassila. Jaakko Lassilahan oli keskeinen valuutta poliittisissa kysymyksissä. Ja hän oli varmaan kaikkein eniten, ainakin myös tutkimuslaitoksen näkökulmasta, niin hän oli se, jonka kautta ennusteita ja keskusteltiin. Lassilan roolihan muuttui keskeiseksi sitten 1971, kun dollari päästettiin kellumaan kullasta ja valuuttakurssi rupesi muuttumaan. Ja kysymykseksi tuli, että mitä Suomen markalle tehdään. Ja silloin käynnistyi Suomessa ja Suomen Pankissakin niin kuin aika kiivaskin keskustelu siitä, että annetaanko markan vahvistua eurooppalaisten valuuttien mukana vai seuraako se dollaria. Ja luulenpa, että Lassilan rooli oli aika keskeinen siinä, että markka aika kauan seurasi heikentyvää dollaria ja sitten vasta 2 vuotta myöhemmin sen annettiin ruveta vahvistumaan 73 kesällä. Ja Koivisto ei ehkä ollut ihan
siinä niin operatiivisessa päätöksenteossa riittävästi mukana silloin. Pekka Korpinenhan kritisoi tätä. Kari Puumanen. Ja Kari Puumanen, joo. Onko täällä Pekka tai Kari paikalla? Ei ole. Ne molemmat oli nuoria ekonomisteja silloin ja katsoivat, että Suomen markan pitänyt antaa myös revalvoitua. Arri Simonen oli tietysti sitten ihan eri sarjaa. Joo. Hän toimi pääjohtajan sijaisena silloin, kun Koivisto oli tässä kautensa alkupuolella ministerinä. Joo, mutta hänestä minulla on ainoa kokemus, että kun tehtiin matkaraportteja ja seminaariraportteja, niin häneltä sai tämmöisiä merkittäviä sivuhuomautuksia. Todellako? Kylläpä on viisasta. Kyllä on kannattanut matka tämmöisen idean takia. Ei kovin kannustavaa. Kyllähän hän oli hyvin kiintynyt kuitenkin Suomen Pankkiin, koska Matti Louikkasko kertoi kysyneensä Annikki Ahtilalta, joka oli oikeusministerin sihteeri, että miten hyvä ministeri toimii. Tulee 10 töihin, pyytää paperit pöydälle, vissypullon, näin teki Simonen. Sitten hän luki, hylätään, hyväksytään, hylätään, hyväksytään, ja kello 12 alkoi Suomen Pankin lounassa. Mutta Koiviston hallituksessa oli 2 ministeriä, jotka oli Väinö Leskinen ja Arri Simonen, ja häntä kerran kysyttiin ruotsinkielisessä haastattelussa, että miten te pärjäätte tämmöisen 2 vanhan ratsun kanssa. Koivisto kysyi, että saanko vastata suomeksi. Kades varvo finska. Ja det kan du göra. Voi hyvä sylvi. Kyllähän Koivisto on tähän suosioon kuullut tällaiset suomalaiset sanonnat, joita hän käytti niin kuin säännöllisesti ja jäi sitten elämään. Mennäänpä sitten eteenpäin. No sitten kun hän oli palannut niin kuin tästä hallituskierrokselta, oli ollut vähemmistöhallituksenkin valtiovarainministeri, niin 72 syksyllä hän kevennettiin rahapolitiikkaa merkittävästi. Ja se ei oikein nyt mennyt kohdalleen. Juha Tarkka, mikä siinä meni pieleen? No, Koivistohan oli siinä jo pääministerikautensa jälkeen ja ennen kuin hänestä tuli sen Paasion toisen hallituksen valtiovarainministeri, niin yrittänyt nostaa korkoja, mutta silloin se ei sopinut UKK-sopimukseen, joka oli silloin voimassa oleva tulopoliittinen sopimus, ja Kekkosen ja pääministeri Karjalaisen painostuksesta hän joutui perääntymään siinä koronkorotuksessa. Nyt sitten 72 niin ennusteet oli sellaiset, että odotettiin taantumaa ja rahapolitiikkaa kevennettiin, mutta siitä taantuma ei tullutkaan, vaan tuli hurja nousukausi ja tässä nyt näkyy Koiviston kauden inflaatiokehitys, niin huomaatte, että siitä alkoi sitten semmoinen raju inflaation kiihtyminen, joka sitten yltyi sinne 73 vuonna, ja Koivisto sitten aktivoitui ja ryhtyi uudestaan korkopolitiikkaa ja rahapolitiikkaa muutenkin kiristämään. Tämä oli sitä kautta, jolloin hän niin kääntyi tästä kasvua tukevasta tulopolitiikkaan sitoutuneesta keskuspankkimiehestä niin kuin tällaiseksi inflaation ja kokonaistalouden tasapainon vartijaksi, joka hänellä oli sitten sen kautensa loppupuolella. Monet suurista ikäluokista olivat hankkineet juuri ensimmäisen asuntonsa tuon inflaation piikin alla ja hoitivat siitä velkansa itse yhdessä. Kyllä, siis sama joukkoa, täällä on varmaan aika monta paikallakin. Jo siinä täytyy muistaa, että jo siinä vuoden 70 lopussa tehdessä UK-sopimuksessa, joka oli sitten 71 vuoden voimassa, niin palkkoja korotettiin 15%. Ja sitten liukumat päälle. Niin, ja tässä toisessa ryöpsähdyksessä alkoi se 73, niin yksityisen sektorin ansiotasoindeksi on 25% vuodessa, että ne oli kovia aikoja niin kuin palkankorotusten suhteen. Palataan tähän korkopolitiikkaan vielä. Ihan yksi kysymys siitä vaan, että kun kuitenkin rahapolitiikan pääväline on korot, miten on mahdollista, että Suomen Pankki ei korottanut korkoja 10 vuoteen, kertaakaan Variksen aikana? Tämä maahan ei ole koskaan rakastanut koron nousuja. Tilanne tosiaan oli semmoinen, että kun Koivisto sitten nosti korkoja vuonna 1973, hän teki pankkivaltuustolle esityksen, että korotettaisiin 3 prosenttiyksilöllä kertakeitolla. Ja pankkivaltuusto tämän sitten puolitti, mutta tämä oli ensimmäinen kerta 10 vuoteen. Ja se johtuu siitä, että Klaus Varis oli vuonna 1962 inflaation kiihtymisen takia tehnyt koronkorotusesityksen, mutta sitten ennen kuin se oli ehtinyt tulla voimaan, niin pankkivaltuusto oli joutunut eduskuntaryhmissään niin kovan ripityksen kohteeksi, että pyysivät johtokuntaa vetämään esityksen takaisin. Ja sitten Varis joutui tähän tyytymään, mutta ei enää sitten jäljellä olevana virkakautenaan tehnyt yhtään korkoesitystä. Ja näin korot oli Suomessa täysin muuttumattomat inflaation vaihdellessa niin yli 10 vuoden ajan.
Miten se muuten 70-luvun alkupuoli meni? Sirkka, voitko? Joo, tämähän oli sillä tavalla, tässä vaiheessa hän just syytti hyvin vahvasti näitä ennustajia, ennustajaeukkoja siitä, että nämä eivät nähneet ollenkaan, minkälainen kansainvälinen kasvu tulee. Ja se oli tietysti yksi syy, mutta kyllähän toinen syy oli se, että uskottiin, että tulopolitiikalla, tämmöisellä sopimustaloudella voitaisiin hillitä inflaatiota. Ja siellä oli valtavat palkkaliukumat. Tietysti osittain myös se valuuttakurssin devalvoituminen oli siinä. Ja öljykriisistä se jälkeen. Niin, öljykriisin jälkeinen hurja kasvu sitten muualla maailmassa. Ja se oli mielenkiintoista, että kun nyt käydään tätä keskustelua kilpailukyvystä, hän piti melkein vuosittain Teollisuuden keskusliiton kokouksissa puheita, joita me kovasti kaikki kirjoitimme, mutta hän ei koskaan käyttänyt yhtäkään niistä puheita. Siellä puhetilaisuudessa ne jaettiin kyllä aina, mutta hänellä oli täsmälleen oma puheensa. Ja mä ihan luen tästä yhden pätkän, kun tätä kilpailukykyä arvosteltiin, niin hän oli sitä mieltä, että työnantajat vois mennä vähän itseensä, että kuinka ne antaa tämmöisiä liukumia. Ja tämmöinen yksi pätkä täällä on tämmöinen, jossa sanotaan, että palkkaliukumiin suostumista kuulee perusteltavan myös sillä, että pitää kilpailla työvoimasta Ruotsin kanssa. Tekee mieli kysyä, edellyttääkö teollisuus tällöin, että julkinen valta jollakin tempulla mitätöisi tämän jalon pyrkimyksen. Pitäisikö julkisen vallan aina välillä romuttaa palkkataso, jotta työnantajat sitten taas saisivat esiintyä jonkinlaisena namusetinä ja tarjota lisää palkkaa? Tämä on se devalvaatio-inflaatio-kierteen filosofia, joka hänellä on täällä rivien välissä vahvasti. Ja tämä oli siis työnantajien tilaisuudessa. Tämä oli työnantajien keskusliiton edustajakokouksessa Oulussa. Ehkä pitää kuitenkin totuuden nimessä sanoa, että kun hän arvosteli ennustajaeikkoja, niin sitten öljykriisin alkaessa hän arvioi kyllä tämän kriisin paremmin kuin muut. Eli että kasvu hidastuu. Se oli joidenkin kirjoittama puhe sekin. Kyllä pääjohtajatkin jotain voi keksiä itse. Nimittäin siinä on semmoinen juttu, Helsingin Sanomissa oli semmoinen iso artikkeli, kävin viime viikolla läpi sitä, koska pidin Koiviston luennon Turussa ja pyydettiin eri tahoja vetämään viivaa, miten talous kehittyy. BKT-käyrä, joo. BKT-käyrä, hän veti sen niin kuin suorana, mutta ehkä se oli hänen kätensä, mutta Sirkan ääni siellä taustalla. Ei, kyllä siinä oli suuri joukko meitä, mutta ei tarkoita vaan, että ekonomisti. Mutta aikaisemmin kuitenkin arvioidaan, että öljykriisi hidastuttaa kasvua pidemmän aikaa. Tämä on ajankohtainen kysymys nyt toiseen suuntaan, että onko tapahtunut taloudessa pitkäaikainen muutos hidamman kasvun suuntaan? Silloinhan sitten Koivisto viimeistään silloin sai tämän talouspessimistin maineen, koska taloustoimittajat valitsi hänet vuoden talouspessimistiksi tämän jälkeen, ja kaikki muut ennustajat oli paljon optimistisempia kuin Koivisto silloin. Tosin hän tässä samassa puheessa sanoi, että vähän ennen aikaista kehuskella häntä, että todellisuutta ei ole vielä nähty. Sitten alkoi se, kun tämä inflaatio ryöstäytyi käsiin ja samaan aikaan vaihtoisen alijäämä alkoi kasvaa, niin Suomen talous ajautui todella suuriin vaikeuksiin, jopa IMF-ohjelmaan. Kuvitelkaa, me oltu IMF-ohjelmassa. Voisitko siitä vähän kertoa, Juha, miten näin kävi? No, meillähän vuoden 1975 alussa niin, jouduttiin tilanteeseen, jossa valuuttavaranto alkoi ruveta loppumaan ja Koivisto sitten oli jo aikaisemmin käynyt jotain keskusteluja kansainvälisen valuuttarahaston kanssa siitä, että miten Suomen kansantalouden tasapaino nyt selviää tässä. Ja hän sitten kirjoitti valtiovarainministeri Virolaiselle kirjeen, jossa totesi, että nyt täytyy tehdä tämmöinen vaihtotaseen tasapainotusohjelma ja pyytää siihen kansainväliseltä valuuttarahastolta rahoitusta. Ja näin tämmöinen ohjelma sitten laadittiin ja valuuttarahasto sen tuossa kesän alussa hyväksyi. Suomi sai tukiluottoa ja sitoutui kiristämään rahapolitiikkaa ja kiristämään finanssipolitiikkaa ankarasti. Sitähän ei oikeastaan onnistuttu monen kuukauteen vielä panemaan täytäntöön, mutta tämmöinen ohjelma hyväksyttiin siellä Washingtonissa. Ja samana päivänä, kun IMF hyväksyi tämän Suomen vaihtotaseohjelman, niin Urho Kekkonen hajotti eduskunnan ja määräsi uudet vaalit toimitettavaksi. Tämä oli se sama kesä, jolloin Suomessa oli sitten Ety-kokous. Ja tästä tulikin sitten pitkä opera, joka päättyi sitten Miettusen hätätilahallituksen asettamiseen marraskuussa, niiden vaalien jälkeen. Että siinähän oli ideana periaatteessa työttömyys, joka oli 6%, noussut 6%. Tämä oli Kekkosen retoriikkaa siinä, mutta olen vankasti sitä mieltä, että hänen tarkoituksenaan oli saada
kaikki vasemmistopuolueet hallitukseen, jotta ei voitaisiin oppositiosta käsin sabotoida sitä kiristävää vaihtoehto-ohjelmaa, mihin Suomi oli sitoutunut. Siinähän syntyi se kuva ikään kuin presidentti ja Mauno Koivisto olisivat, pääjohtaja olisivat olleet vastakkain. Joo, presidentti Kekkonenhan käytti kuuluisat sanansa, että jos Suomen Pankki ja hallitus joutuvat tässä talouspolitiikassa napit vastakkain, niin hän tukee kyllä tässä hallitusta ja Suomen Pankki joutuu perääntymään, mutta luulenpa, että tässä oli aika paljon teatteria. No sitten, kun tätä kiristävää politiikkaa ryhdyttiin harjoittamaan, niin meidän akateemiset taloustieteilijät jotkut alkoi arvostella sitä. Jouko Paunio oli ehkä näkyvin. Ne oli vanhoja, ne oli ystäviä. Parhaita ystäviä. Kavereita, niin mites käytti kovia sanoja Paunio? Onko sulla mielessä, Juha, vielä hänen puheenvuoronsa? Paunio käytti tästä asiasta paljon huomiota herättäneen esitelmän, jossa hän sanoi, että Suomen talous on pantu kärsimään ankaria katumusharjoituksia, joiden keston vain Koivisto tietää, ja vaati devalvaatiota tämän kiristävän talouspolitiikan sijalle. Mutta siinähän kävi sitten sillä tavalla, että siinä vaiheessa, kun Paunio tämän kriittisen esitelmänsä piti 78 vuoden alussa, niin tämä tasapainotti, niin kuin tästä nähdään, oli jo aika pitkällä, että se keskustelu tuli pikkusen jälkijättöisesti. Että korjaan 77 alussa, 77 vuoden alussa Paunio tämän piti, ja silloin vaihtoehtoisen tasapainottelu oli jo pitkällä menossa. Samassa yhteydessä kuin Ahti Molander, joka aloitti aikoinaan yhtä aikaa, me oltiin tutkimusapulaisena, aloitettiin, ja hän eteni tutkijaksi ja sen jälkeen tilastotieteen professoriksi, mutta hän kritisoi myös Mauno Koivistoa, joka vastasi siihen hyvin reippaasti. Otetaan tämä on aika tärkeä kohta. Onko? Mikko, mä oon miettinyt, että saisiko näin reagoida professoreiden harkitsemattomiin puheisiin nykyisiin. Miten se olikaan se reaktio? No, kun Ahti Molander oli antanut Suomen Kuvalehdessä haastattelu, jossa hänkin vaati devalvaatiota, tämä oli silloin 77 vuoden alussa, niin Suomen Pankin johtokunta in corpore lähetti hänelle sähkösanoman, jossa luki, että Julkisuuden kautta, joo. Tämä annettiin myöskin julkisuuteen, jossa sanottiin, että Suomen Pankin johtokunta on kuullut, että professori Molander teillä on lahjoja trumpetin soittoon, miksi ette keskity siihen? Tämä on ollut monta kertaa mielessä. Kokeilepa. Ehkä se ei ole nykyään ihan tapojen mukaan. Tässä oli puhetta Koiviston suhteesta politiikkaan ja hallituksiin. Tämä oli ristiriitoja, myötä- ja vastoinkäymistä. Onko se jotain isoa linjaa vai onko se käytäntöä, mikä voidaan jälkikäteen arvioida? Miten historian tutkija sanoo? Hän tunsi kuitenkin kaikki poliitikot ja päättäjät. Kyllähän Koivisto, niin kuin sitten hänen myöhäisempi toiminta presidenttinäkin osoittaa, niin tietysti on parlamentaristi niin kuin periaatteessa aina ollut. Ja tässä tämä IMF-kriisin aika ja vaihtoehtoiskriisin aika ehkä muodostaa sillä tavalla poikkeukset, että hän ei pitänyt hallitusta erityisen toimintakykyisenä. Tässä IMF-ohjelmien aikanahan Suomessa oli 4 hallitusta sen 2 vuoden aikana. Ja tässä tilanteessa Koivisto otti ohjat aika tarkkaan omiin käsiinsä, mutta sitten 77 vuonna tuli Sorsan toinen hallitus, joka aloitti elvytyspolitiikan, ja sitten siinä pienen alkukitkan jälkeen, niin sitten hallitus kyllä sai nämä talouspolitiikan ohjat takaisin käsiinsä. Kyllä siinä oli jännite Sorsa ja Koiviston välillä. Ja muutaman aikana. Ja mä oon luvannut puhua tästä ensi viikolla, että en tyhjennä pajatsoa tänään tästä aiheesta, kun Sorsahan puhui, että politiikassa on, talouspolitiikka on kuin kaksipäinen käärme. Joo, Suomen talouspolitiikkaa uhkaa kaksipäinen käärme tai jotain tähän. Tarkoitti Suomen Pankkia ja hallitusta, jotka oli toisistaan riippumatta. Silloinhan oli tämä Korpilammin. Kyllä joo. Jossa pankki oli vielä kriittinen. Kun Korpilampia tehtiin, se oli hallitusvetoinen harjoitus rakentaa yhteisöä. Näin oli, ja Suomen Pankin edustajat Korpilammen kokouksessa suhtautuivat aika noin epäillen tähän niin kuin konsensuspolitiikkaan ja sen mahdollisiksi, että voidaanko sillä varjolla ruveta elvyttämään. Oliko Suomen Pankin edustajat tämän harvinaisen kerran väärässä? Ei Suomen Pankki ole koskaan väärässä. Mennäänpä seuraavaan filmiin. Me oikeastaan halutaan lopussa keskittyä tähän Koiviston niin kuin loppuvaiheisiin, kun hän ei ollut enää pääjohtajana välttämättä, mutta sanottiin, että hän pyrki vaikuttamaan rahapolitiikkaan, niin käydään läpi ne vaiheet. No, tämä filmi on siitä tilanteesta, jossa tämän vakaan markan linja oli juuri pettänyt syksyllä 1991, ja Suomen markka oli devalvoitu, tai se oli ensin päästetty kellumaan ja seuraavana päivänä se sitten kiinnitettiin. Ja Koivisto
piti sitten siitä asiasta puheen, ja tässä on katkelma siitä puheesta sitä devalvaatiopäivänä. Koivisto esitti myös oman näkemyksensä siitä, miksi Sorsan tuloehdotus romuttui. Nyt vaan kävi sillä tavalla, että aika loppui kesken. Ja kun epävarmoissa oloissa oli jo tämän sovintoehdotuksen odotuksessa paljon valuuttoja menetetty, niin jäljellä jäävät eivät sitten enää riittäneet siihen, että linja olisi tullut alkuperäisessä muodossansa läpivedetyksi. Mä esitän sen vakavan toivomuksen ja vetoomuksen, että pyrkimyksiä ponnella jatkettaisiin ja että haettaisiin ja löydettäisiin ratkaisut, jotka tekisivät mahdolliseksi sen, että me menisimme tästä tilanteesta lävitse mahdollisimman vähin vaurioin. Koivisto muisti myös niitä, jotka asettuivat taistelussa vakaan markan puolesta virallisen linjan toiselle puolelle. Devalvaation vaatijat ja devalvaatiopelurit saivat suorasukaiset terveiset Koivistolta, varsinkin yksi heistä. On ollut mielenkiintoista nähdä, miten jotkut devalvaation puolesta puhuneet ja toimineet ovat liukkaasti, jos ei sanoisi niljakkaasti, kiirehtinyt luudan varteen sanomaan, että väärin sammutettu. Esimerkiksi, että kun Suomen markan ulkoinen arvo laskettiin vähäksi aikaa kellumaan. Tämä on mitä luontevin ja mitä yleisimmin maailmalla käytetty menettelytapa. Ja se antoi tietysti omalta osaltaan, vaikka markkinat olivat ahtaat, niin viitteitä siitä, minkälaisia voimia markkinoilla on. Ja kun sanotaan, että markkinoiden pitäisi antaa vaikuttaa, niin mitä semmoinen sitten on, että sitten kun markkinoiden annetaan vaikuttaa edes lievästi, niin sitten kauhistutaan sitä, että ei missään länsimaassa tämmöistä kauhistusta voisi tapahtua. Jo, tässähän viime vuodet on käyty keskustelua varsinkin tuolla sosiaalisessa mediassa siitä, mikä oli Koiviston rooli tässä vakaan markan politiikassa. Mä esittäisin kysymyksen niin päin, että oliko hänen roolinsa politiikan sisältöön liittyvää, rahapolitiikan sisältöön liittyvää, vai oliko se tämmöinen institutionaalinen, että keskittyy mikä on minkäkin instituution suhde. Tässä Sirkka seurasi sitä lähellä ja Juha on tutkinut paperit. Joo, mä sanoisin, että tämä on ollut sellainen mielenkiintoinen ilmiö alusta asti. Totta kai hänen kannanottoihinsa varmasti heijastui se, että hän oli niin pitkään keskuspankin pääjohtajana, kun hän ilmaisee itseensä kyllä enemmän näissäkin puheissa ikään kuin keskuspankin pääjohtaja enemmän kuin presidentti. Mutta kaikissa näissä keskusteluissa, ja minusta esimerkiksi historiankirjassa on erittäin hyvin todettu tämä, että silloin 1991 tämän kellumisen yhteydessä, niin kuultiin presidenttiä. Presidenttiä kuultiin nimenomaan siitä päätöksentekojärjestelmästä. Hän oli erittäin tarkkaan ja hyvin määrätietoisesti alusta asti piti huolta siitä, että hallitukselle kuuluu vastuu valuuttakurssipolitiikan lopullisesta päätöksestä, mutta se esitys tulee keskuspankista ja keskuspankki hoitaa sen. Hän ei ottanut kantaa, niin häntä informoitiin. Se oli pitkä perinne, joka oli ollut jo edellisten pääjohtajien aikana. Presidenttiä informoitiin aina näistä. Se, että hän ei sitten kyllä välttämättä kuunnellut eikä välittänyt siitä, minkälaisia ajatuksia esitettiin. Mulla itselläni on hyvä kokemus siitä, että silloin kun sitten 1992 syksyllä elokuussa lähdettiin kellumaan ja siinä syksyllä sen jälkeen hän pyysi mut luokseen kertoakseen, mitä hän aikoo sanoa julkisuudessa, ja hän sanoi, että hän aikoo sanoa, että tämä devalvoituminen tulee ihan lähikuukausina palautumaan ja valuutta tulee takaisin revalvoitumaan. Ja mä yritin varoittaa häntä, että tämä ei missään tapauksessa tule tapahtumaan, devalvaatio tulee olemaan pitkäaikainen, se saattaa mennä vielä paljon huonommaksikin.
hän ei välittänyt kyllä niistä kommenteista, niin kuin hän ei yleensä. Hän muuten aina nauhoitti kaiken, mitä hänen kanssaan puhuttiin, mutta hän oli hyvin itsenäinen ajattelija kyllä tässä kuin muussakin. Mutta hän ei ollut, eikä Suomen Pankki ainakaan silloin niinä aikoina, kun mä oon ollut mukana, niin ei koskaan kuunnellut, siis niitä ohjeita ei otettu sieltä, vaan keskustelu tapahtui sisällä. Tuliko niitä, Juha? Miten sä oot käynyt kaikki dokumentit läpi? No, olen käynyt dokumentit läpi. Pöytäkirjat. Saamani kuva kyllä tukee sitä, mitä Sirkka tässä sanoi, että Koivisto ei ollut aktiivinen näissä asioissa missään mielessä kulissien takana. Että hän tietysti julkisuudessa tuki hallitusta moneen kertaan tämän politiikan eri vaiheissa, ja se on tulkitsen niin, että hän koki sen roolikseen, että hänen, vaikka hallitukset vaihtuikin siinä, Holkerin hallituksen seurasi Ahon hallitus, niin hän tuki johdonmukaisesti aina hallituksen politiikkaa, koska koki sen velvollisuudekseen. Tuki myös Rolf Kullbergia. Kyllä. Ja tämä tietysti hänen suhtautumisen, tällainen suhtautuminen, niin tuki sitä mielikuvaa, että hän olisi ollut takapiruna niin kuin rahapolitiikassa paljon enemmänkin kuin mitä hän oikeasti oli, tai siis ei juurikaan. Mulla on mielessä yksi keskustelu ehkä vuonna 1988. Se oli Suomen Pankissa, jossa oli ministerinä paikalla. Ja silloinhan oli tämä rahoitusmarkkinoiden vapautuminen alkanut toimia täydellä. Että niin luottokasvu oli semmoista 20-30% vuodessa. Mikä oli korkein luku silloin? No 27% oli korkein vuosikasvu, luotonannon vuosikasvu silloin. Niin Koivisto ja kauhisteli ja kysyi, että eikö ole mitään hanaa, jolla tämä voi kiristää. Ja siihen aikaan ei oikein tiedä, onko hanaa. Ja voi sanoa, että tämä liittyy tämän päivän talouspoliittiseen keskusteluun sikäli, että nythän on puhuttu siitä, että kun meillä on alhaiset korot pitkään, jos alkaa tapahtua kiinteistöjen, asuntojen, osakkehintojen harkitsematonta nousua, jos tulee kuplaa, onko meillä hanaa? Juuri sen takia on luotu niitä makrovakausvälineitä, joilla pyritään pankkiluotonantoon vaikuttamaan. En malta olla sanomatta, että silloin oli mielenkiintoinen, kun tämä markkinoiden vapautuskeskustelua käytiin ja syytettiin hyvin vahvasti Suomen Pankkia, että Suomen Pankki ei ole sitä ja hallitus ei ollut. Mutta eräs valtiovarainministeri Liikanen kyllä OECD-kokouksessa piti niin tulenpalavan puheen markkinoiden vapauttamisen puolesta, mutta se ei saanut Suomessa mitään julkisuutta, se oli vain kansainvälisesti. On se hyvä, että sä jonkun mun puheen muistat sen. Kyllä mä olin niiden puolella, mutta voi sanoa, että mitä silloin tehtiin, niin 2 asiaa, että muistetaan. Niin se, mikä oli järkevä toimenpideyritys, oli rajoittaa korkovähennysten verohelpotuksia silloin. Siitähän tehtiin, niin kuin hallitus teki aloitteet, valtava poliittinen vastustus oli, mutta asteittain siinä on edetty. Jos se mentiin väärässä järjestyksessä. Joo, se olisi pitänyt tehdä alussa se ja nostaa pankkien pääomavaatimuksia myöskin. Ja kotimainen puoli ensin vapauttaa ja korkosäännöstely ensin. Kolmas juttu siitä tehtiin, oli idea, että rakennetaan pankkien luotonannon kasvulle luottovero. Ja semmoinen itse asiassa tehtiin tekninen ehdotuskin, mutta kun se saatiin valmiiksi, sitten pankit oli valmiita sopimaan, että ne pysäyttää nyt luotonannon kasvun. Paitsi Skoppi, joka ilmoitti, että heitä tämä ei koske, he maksaa kaikki kulut markkinointibudjetista. Skopin historian loppuvaiheet tiedetään tänään. Tästä muuten pitää sanoa, että vähän aikaa ennen sitä, kun Mauno Koivistosta tuli silloin vuonna 1966 valtiovarainministeri, hän oli pitänyt elämänsä perusteellisemman puheen kansantaloudellisessa yhdistyksessä pankkikilpailussa, jossa hän nimenomaan korosti sitä, että sen aikuinen pankkikilpailu johti sellaiseen ylikapasiteettiin, joka ei sitten jossain tulevassa tiukassa paikassa voisi olla kestävää. Hän oli huolissaan siitä, että siinä niissä säännöstelyn olosuhteissa niin Suomen pankkisektorin rakenne muotoutuisi epäterveeksi. Näinhän sitten osoittautui. Surullinen asia, että pidin vastaavan puheenvuoron 20 vuotta myöhemmin. 88, Joo. Eikä kukaan ole reagoinut siihen. Näin on. Selviävätkö pankit edessä olevista haasteista, myös kansantaloudellisessa yhdistyksessä. Mutta se silloin oli Nalle Wahlroos, joka oli sitä mieltä, että tämmöisiä lapsellisuuksia ei pidä esitellä ollenkaan. Pitäisikö nyt ruveta vetämään yhteen vai tuleeko edes tullut niin jännittäväksi, että ei lopeta ollenkaan? Muistelukset on. Jos me katsotaan tätä pitkää kuvaa kuitenkin Koiviston urasta, niin mehän tiedetään, että presidenttinä hän palautti parlamentarismin Suomeen. Pitää muistaa se, että meillä ei ollut normaalia eduskuntakausia pitkään aikaan. Hallitukset istu
epämääräisen määrän vuosia. Hänen Tai jälkeensä kuukausia. Niin. kuukausia. Niin. Hänen kaudellaan eduskunta on istunut 4 vuotta, hallitukset on istuneet koko vaalikauden, se on valtava muutos. Mutta mitä jos pitäisi sitten vetää yhteen tämä talouspoliittinen perintö, onko sellaista, josta voitaisiin sanoa, että mikä sitä leimaa? Olosuhteet on muuttuneet, mutta mikä olisi pysyvää? No kyllä mielestäni yksi perintö on se, minkä Koivisto sitten tässä virkautensa aikana pani toimeen, eli Suomen Pankin rooli niin kuin rahan arvon ja tämmöisen kokonaistalouden tasapainon vartijana niin korostui ja pankista tuli itsenäisempi kuin mitä se oli ollut oikeastaan koko sodan jälkeisen aikana siihen saasti, että Koivisto, vaikka hän aloitti uransa tällaisena rahapolitiikan tuojana siihen kokonaistaloudellisiin ratkaisuihin, niin hänestä kuitenkin tuli Suomen Pankin itsenäisyyden niin kuin voimistaja ja siinä kautensa aikana. Että tämmöinen itsenäisyys siinä on mun mielestäni keskeinen. Ja kyllä mä luulen, että hyvin vahvasti siinä hän niin kuin toi sisään sen ajattelun, joka on nyt kaikessa kansainvälisessäkin rahapoliittisessa ajattelussa ollut, että mikä on niin kuin vakaan rahan arvon merkitys. Eli hän yritti ammattiyhdistysliikettä saada ymmärtämään sitä, että miten valtava tulonjakovaikutus on korkealla inflaatiolla ja tavallaan tämä devalvaatio-inflaatiokierteen niin kuin siitä irrottautuminen, niin kyllä se oli hänelle ihan aito ja erittäin tärkeä semmoinen, joka on nyt sitten paljon laajemminkin ollut koko ajan. No millainen päättäjä hän oli? Siis kun aikanaan hänen spekulaatio siitä, että hänet tulee presidenttiehdokas, kiihtyivät 80-luvun alussa, niin Helsingin Sanomissa oli yksi semmoinen koko sivun juttu, jossa oli otsikko Manu ensimmäinen jahkailija. Oliko hän suurten linjojen vetäjä, oliko hän kädet irti päätöksenteosta? Ja miten tämä voisi, jos sitä arvioida kokonaisuutena? Filosofi. Niin kyllähän varmaan, ei hän mikään hands-on johtaja varsinaisesti ollut, vaikka hän oli tietysti johtokunnan keskuudessa, hän ei ollut kollegiaalinen päättäjä, vaan niistä isoista asioista hän teki päätökset aika itsenäisesti, niin ei hän kuitenkaan ollut yksityiskohdissa kiinni sillä tavalla. Pankin operatiivisessa toiminnassa se ei häntä niin paljon kiinnostanut kuin nämä isot kysymykset, joita olisi sitten vain muutama kerrallaan. Sanoisin näin. Sitten myöhemmin, toki sitten hänellä oli niin valtava vaikutus muutamiin Suomen suuriin valintoihin, ja yksi oli EU-jäsenyys. Kyllähän se 81 kesällä, kun vallankaappaus tapahtui, 91 kesällä vallankaappaus tapahtui Neuvostoliitossa, koko ympäristö järkkyi. Nyt jälkikäteen on selvinnyt, että hän teki silloin sen valinnan, että meillä täytyy hakea ankkuria lännestä, ja kun Maastrichtissa joulukuussa puheenjohtajamaa esitti, että Itävalta ja Ruotsin kanssa ryhdytään neuvottelemaan EU-jäsenyydestä, niin kyllä hän toimi sitten niin, että sitä riskiä ei ole, että Suomi jää junasta. Niin kyllä tämä EU-jäsenyys on tämmöinen suuri päätös. Toinen on parlamentarismi, johon liittyy kyllä presidentin valtaoikeuksien rajoittaminen. Että presidentti ei voi hajottaa eduskuntaa, joka oli suuri muutos. Ehkä hän on vähän katunut sitä tässä. Suuria päätöksiä usein kadutaan, mutta se oli erittäin iso ja tärkeä päätös. Nyt meillä olisi aikaa pariin kysymykseen, mutta nyt meillä on semmoinen sääntö, että täällä ei saa pitää esitelmiä, jos saa kysymyksen. Että 2-3 kysymystä voitaisiin ottaa tähän loppuun. Pentti Hakkarainen on oma-aloitteinen kansalainen tässä. Kiitoksia. Erinomainen katsaus Koiviston aikaan. Ja kiinnostaa se, että minkälaiset oli Koiviston yhteydet eri puolille maailmaa pääjohtajakautena. Pitikö hän yhteyksiä Ruotsiin ja Pohjoismaihin? Miten hän toimi kansainvälisen valuuttarahaston kanssa ja kansainvälisen järjestelypankin kanssa? Juha, sä oot varmaan katsonut tätä eniten. Sanoisin näin, että jos vertaa häntä edeltäjäänsä Varikseen tai sitten seuraaviin pääjohtajiin, niin Koivisto oli kyllä pohjoismaisesti suuntautunut ennen kaikkea. Että hän oli melkein kaksikielinen ja hän piti erittäin läheiset suhteet Ruotsin ja Norjan keskuspankkeihin, mutta ja tietysti hän kävi valuuttarahaston kokouksissa ja Baselissa, mutta se ei, niillä ei ollut hänen ajatuksissaan niin keskeistä. Baselissa hän oli eniten innostunut eläintarhasta.
Mutta Koivistohan on pohjoismaisesti suuntautunut ollut siis muutenkin kuin pääjohtajana, ja se näkyy kyllä hänen toiminnassaan sitten pääjohtajakaudella. Ja kyllähän Venäjää seurasi enemmän kuin monet muut, ja se täytyy sanoa, että mitä enemmän tutustuu hänen Venäjän harrastukseen ja asiantuntemukseen, niin sitä pitempi ja syvempi se on. Et se tulee sieltä 50-luvulta saakka. Tämä hyvä venäjän kielen taito ja hienoja julkaisujakin myös tältä kentältä. Hän kävi IMF:n kokoukset, mutta ei sen enempää. Pitää muistaa, että monet muuthan siellä oli palvelleet IMF:ssä, olleet johtokunnan jäseninä tai olleet siinä piirissä vuosikausia. Olisiko muita onko täällä ketään, joka olisi saanut häneltä myllykirjeen, voisi ilmoittautua? Mä voin kertoa, mulla nimittäin on yksi semmoinen, kun hän sanoi aina, että kun provosoida ei pidä provosoitua, niin mulla kerran sattui semmoinen erehdys, että hän oli tuolla eduskuntaryhmässä 76 ja piti puhetta, 56 ja piti puhetta, että nyt täytyy vaihtotaseen vajeeksi supistaa nopeasti, maa ei kestä eikä tästä selviä. Mä olin silloin juuri valmistunut ja seurannut, mitä Jouko Pauniot ja muut puhuivat, niin sanoin sitten kyllä, että tämä ihan oikea tämä tavoite on ja se voidaan hyväksyä, mutta ei kuitenkin voisi ottaa tässä vähän enemmän aikataulua, niin se vahingoittaisi vähemmän työllisyyttä ja kasvua. Koivisto ei pitänyt siitä ollenkaan. Sanoin, että mä oon kurkkua nimeltä täynnä tämmöisiä nuoreita kirjanoppineita, jotka minua neuvovat näissä arjen asioissa. Me tavattiin sitten illalla ihan toisessa yhteydessä ja niin kuin olisi mitään tapahtunut, koska asia ei palattu. Kyllä hän oli hyviä neuvoja, ihan kaikki hän ei aina itse noudattanut, se oli vähän tilanteen mukaan. Minusta yksi erittäin tärkeä asia, minkä hän tullessaan Suomen Pankkiin toi, niin oli tämmöinen vähän tasa-arvoisempi suhtautuminen. Oli ehkä on edelleenkin, en hän tunne kauhean hyvin tämmöinen sovinistinen ympäristö, mutta silloin oli vuonna 1972 silloin tutkimuslaitoksia, joka sitten sinä vuonna lopetettiinkin ja siirrettiin nämä yksiköt tuonne muun pankin yhteyteen, niin ensimmäisen kerran siellä tuli semmoinen kuin Riitta Jokinen housupuvussa töihin. Erittäin tyylikkäässä, siistissä housupuvussa ja siitä nousi kauhean meteli silloin, vaikka laitoksen johtaja Pertti Kukkonen piti hänelle puhuttelun ja sanoi, että huomenna hän et sitten enää tule housupuvussa. Ja meitä tuli sitten seuraavana päivänä 5 tai 6 housupuvussa töihin ja siitä valitettiin johtokuntaan ja todettiin, että tämä on ihan ennen kuulumatonta hävytöntä käyttäytymistä ja Timo Helelä totesi, että nämä on seksuaalisesti häiriintyneitä naisia. Ja pääjohtaja Mauno Koivisto sanoi, että siis mikä, entä sitten, että mitä tämä, se koko häly loppui siihen, eikä siitä kukaan kehdannut sen jälkeen puhua mitään. Se oli aikamoinen. Toinen, mikä hänellä oli hyvin tyypillistä, oli, että häntä ei tulkita. Että jos häneltä kysyi, kun hän selitti, hän oli aika kryptinen monta kertaa, jos häneltä yritti kysyä, että tarkoittaako hän tätä, niin minä olen sanonut, että minua ei tulkita. Että se ei ollut aina ihan helppoa niin kuin seurata, mitä olisi pitänyt tehdä. Ehkä yksi sellainen piirre, jota mä ainakin kunnioitan hänessä, ja on se, että kyllähän sitten, vaikka hän jutteli yleensä niin kuin itse, hän piti dialogista, mutta yleensä se ei muita tarvittu siihen keskusteluun, mutta hän kuitenkin niin kuin luki tilanteita hyvin. Että mä muistan monta tilannetta, kun joku oli politiikassa tai muualla joutunut todella ahtaalle ja kohtuuttoman suuriin vaikeuksiin, niin Koivisto osasi tukea oikealla hetkellä. Ja sitä ei tarvinnut pyytää. Se teki sen usein ennemmin kuin tämä tuli muille mieleen. Että kyllähän tämmöinen empatiakyky oli tilanteessa kuitenkin suuri. Ja mä uskon, että sen takia pitää ymmärtää myöskin se, että hän tuki pääjohtajia tehtävissään. Varsinkin kun oltiin vaikeuksia. Usein ministereitä, jotka oli joutunut jonkun hyökkäyksen kohteeksi asettu tukemaan. Tuki pääministeriä. Varmaan tämä Aho-Kulberg-asia oli aika vaikea siinä mielessä, joo, että oli kaksi isolta vastakkain, mutta hän meni tueksi, kun sitä tarvittiin ja kun se kelpasi. Tuki myös valtiovarainministeriön ylijohtajaa. Joo. Ja se on muuten hieno ominaisuus, että silloin kun ollaan jäämässä yksin, niin nousee sinne taakse ja tueksi. On hienoa, että te kaikki pääsitte tänne tänään ja kiitos Sirkka Hämäläiselle ja Juha Tarkalle.